Heipä hei. Tervetuloa Oulun ortodoksisen seurakunnan seurakuntakeskuksen kerhohuoneeseen, jossa maallikolta maallikolle tässä muutaman paastoevästyksen ajattelin lausahtaa. Ja tällä kertaa otan sen tästä kirjasta. Eli kysymys on pyhästä Dmitri Rostovilaisesta ja hänen teoksestaan Hengellisen elämän aakkoset. Pyhä Dmitri on Venäjältä. Hän on aikanaan ollut Rostovin metropoliitta 1600-luvun puolesta välistä 1700-luvun alkuun on hänen elinkaarensa. Ja hän on sitten ollut ennustaa metropoliitta, vaan myöskin sitten tietysti aikansa teologi, ja hän on kirjoittanut muun muassa dogmaattisia kirjoituksia, ja tämä teos puolestaan sitten ikään kuin avaa niin kuin pyhän Dmitrin maailmankatsomusta, elämänkatsomusta ja semmoisia, mitä hän pitää niin kuin perusasioina hengellisessä elämässä. Sanoisinpa, että tämä teos, vaikka tämä nimi on Hengelliset aakkoset, niin en kyllä suosittele ihan ensimmäiseksi lukemiseksi, koska tämä on aika heviä tekstiä. Tässä on niin kuin semmoinen aika tiukan linjan, kovan linjan kilvoittelija, jolla on sinällään hyviä ohjeistuksia, mutta ajattelisin, että nämä on sellaisia ohjeita, että sitten kun on ollut vähän pidempään kilvoitustiellä ja on kiinni hengellisessä elämässä ja jonkunlaisen kurialaisuuteen siinä päässyt, niin siinä tilanteessa tämä voi olla hyvä. Ja sama niin kuin näin paaston aikana, on sitten suuri paasto tai joku muu kyseessä, niin tämä on hyvä teksti siinä mielessä, koska tämä on aika heviä tekstiä, jonka tarkoituksena on pysäyttää, ja siinä tämä kyllä niin kuin toimii erinomaisesti. Että jos tätä niin kuin liian varhain lähtee tätä teosta lukemaan, niin tämä kyllä ohjaa varsin legalistiseen suuntaan, mutta toisaalta taas sitten, jos esimerkiksi niin kuin, kun paaston tarkoituksena on kuitenkin sitä hengellistä omaa niin kuin oman pienen purtilon suuntaa tarkistaa, että meneekö se elämänmerellä oikeaan suuntaan, niin siinä mielessä tämä teksti kyllä pysäyttää sitten niin kuin oikeasti katsomaan kompassia ja merikarttaa, että missä mennään. Ja tästä ajattelin, tästä tiukkuudesta huolimatta, nostaa muutaman ajatuksen esille. Ja hän muun muassa nostaa tällaisen näkemyksen esiin. Tämä kuuluu tämän kyseisen teoksen viidenteen lukuun, jonka alaotsikkona on Kaikki pyhät ihmiset ovat viettäneet koko elämänsä suruissa ja murheissa. Ja siinä sivu 194, kohdat 3 ja 4, tai jakeet 3 ja 4, nostan tässä nyt esille. Ja hän toteaa tässä siis tämä Dmitri, pyhä Dmitri, metropoliitta, että hän sanoi, että kaikki pyhät ihmiset ovat viettäneet koko elämänsä, murheissa, suruissa, kärsimyksissä, vaivoissa ja vainoissa. Ja sitten hän kysyy minulta, sinulta, meiltä, aiotko sinä yksin elää ilman suruja ja murheita? Tämä on hyvä kysymys. Tämä on erinomaisen hyvä kysymys. Pyhä apostoli Paavali on apostolien teoissa. Hän toteaa siellä, että kun hän
seurakuntalaisia tervehtii ja heidät jättää Jumalan armon hyvään haltuun, niin hän heille muistuttaa myöskin siitä, että monenlaisten tie niin kuin Jumalan valtakunta ei tule olemaan helppo. Ja monenlaisten vaikeuksien, elämän vaikeuksien ja hyvin haasteellisten vaiheiden kautta kristitty kulkee Jumalan valtakuntaa kohti. Siis helppoa elämää ei lupaa Kristus eikä lupaa myöskään apostolit. Et Jeesushan jopa evankeliumissa sanoo, että evankeliumi tulee jakamaan niinkin voimakkaasti jopa perhekuntia, että isä nousee poikansa vastaan ja poika isänsä tai äiti tytär tai tytär äitiä ja niin edelleen. Eli uskon ja epäuskon rajankäynti voi joskus polarisoitua näin voimakkaasti. Tai Jeesuksen sanojen mukaan, joka ei ota joka päivä ristiä, niin seuraa häntä, niin ei ole hänelle kelvollinen. Tai joka Jumalan pyynnöstä, kun tarttuu Jumalan valtakunnan auraan, niin älköön katsoko enää taakseen, vaan jättäköön taakseen se, mitä takana on, ja niin edelleen. Edellä mainitun pyhän apostoli Paavalin toteamuksen lisäksi samainen apostoli muun muassa toteaa omasta elämästään, että ei se tosiaan kovin helppoa ollut. Hänet on kerran vainojen keskeltä laskettu korissa alas kaupungin porttien ulkopuolelle pelastaakseen henkensä. Tai häntä on ruoskittu ja hän on ollut vankeudessa Kristuksen tähden tai hän on ollut haaksirikoissa ja niin edelleen. Ja nyt korostus on tietysti tässä, että jokaisella ihmisellä on sitten vakaumus mikä tahansa. On kristitty tai ei. Niin omien töppäilyjen ja omien vääriä valintojen takia tietysti voi tulla elämään monenlaista laineilua ja monenlaisia asioita. Tai jos ei omien töppäilyjen, niin voi jonkun toisen ihmisen elämä laineilla omaan elämään niin, että voi tulla kaikenlaista ikävää murheellista. Se on niin kuin kaikkien ihmisten osa. Me olemme itse kukin Aadamin ja Eevan syntiinlankemuksen johdosta. Meidät on karkotettu pois paratiisista. On syytä muistaa, että tämä on langennut maailma. Meidät on paratiisiin verrattuna ajettu ulos niin kuin korpein. Olemme korpitaipaleilla täällä. Korpikin on Jumalan luoma korpi ja täällä on paljon hyvää ja kaunista, mutta tämä ei ole paratiisi. Tämä maailma on rikki. Ja meissä itse kussakin on myöskin niin kuin säpäleisyyttä. Ja sen johdosta niin kuin jokaisella ihmisellä on monenlaista ongelmaa ja mutkaa matkassa. Mutta se, mistä Jeesus puhuu, mistä apostolit puhuu ja missä tässä tapauksessa Dimitri puhuu, niin hän puhuu siis Kristuksen tähden olevista ongelmista. Että jokainen pyhäkin joutuu tietysti ihmisyytensä ja tämän korvessa olemisen takia olemaan murheissa ja suruissa ja kärsimyksissä ja niin edelleen. Mutta sen, eli niitä ei voi välttää. Se on inhimillistä kaikille. Mutta sitten Kristuksen tähden, että kun tämä maailma ilman Jumalan pyhän hengen valoa ei yksinkertaisesti ymmärrä Kristuksen seuraamisesta mitään. Ei kerrassaan mitään. Tai sitten se, minkä ymmärtääkin, ne voi ymmärtää kovin väärin. Niin siihen liittyen siis tähän Kristuksen seuraamiseen liittyen siihen niin kuin kristityn kohdalla tulee vielä semmoinen ekstra niin kuin murhe ja
vaiva ja joskus voi jossakin päin maailmaa tänäkin päivänä voi olla Kristuksen tähden vaino ja riittää siis pelkästään, että joku tunnustaa olevansa kristitty, niin saattaa joutua jossakin maissa vainottavaksi. Tämä on niin kuin se painopiste erityisesti, mistä pyhä Dimitri puhuu. Ja hän sanookin sitten, että hän viittaa psalmiin 30 jae 6. Hän sanoo, että ehtoolla on itku vieraana, mutta aamulla ilo. Eli näin vaihtelevaa on tämä ihmisen niin kuin tämä tämmöinen muutenkin tämä arki. Että välillä itketään ja välillä nauretaan, on itkua ja murretta, ne kuuluu niin kuin tähän kristitty elämään. Ei kristitty siitä, että jos ihminen tulee Kristuksen tyköön, lähtee häntä seuraamaan, niin se ei tarkoita, että hänet niin kuin nostetaan suoraan johonkin sitten ilon pataan porisemaan tai ainoa hymy päällä niin edelleen, vaan kyllä hänellä niin kuin tähän tämän maailman korpitaipaleen surut ja murheet edelleen pysyy mukana. Mutta erityisesti jos hän sitoutuu todella Kristukseen, niin siitä tulee vielä erikseen sitten ihan omat haasteensa tämän ajan keskelle. Dimitri kirjoittaa suora sitaatti, kuka pyhistä ihmisistä on elänyt täällä ilman suruja, rauhassa ja levossa. Hän vastaa itse omaa kysymyksensä, ei kukaan. Kaikki ovat eläneet suuressa kärsivällisyydessä, vaivoissa, hädissä, ahdistuksissa, ruoskittavana vankeudessa, meteleissä, vaivannäössä, valvomisessa, paastoissa, nälässä ja janossa ja pitkämielisyydessä. Niin kuin apostoli sanoo toisessa korintolaiskirjeessä sen 6. luvussa. Ja huomaa siis, nythän nimenomaan se, mitä tuossa edellä yritin sanoa, niin hän toteaa, että kaikki pyhät, kukaan ei tee poikkeusta tässä, niin joutuvat tämän ajan keskellä nimenomaan Kristuksen tähden olemaan vaivoissa, ahdistuksissa ja apostolisena aikana jopa ruoskittavana vankeudessa niin edelleen, valvomisessa ja paastoissa. Ja paastoissa. Ja nyt haluan pysäyttää nimenomaan tähän, että sen vuoksi meillä kirkkokin, apostolinen kirkko edelleen, 2000 vuotta apostolin kirkkauteen siirtymisen jälkeen muistuttaa, tässä tapauksessa nyt pyhän Dimitrin kautta, että niin kuin valvomiset ja paastot kuuluu kristityn elämään. Meitä ei ole niin kuin kutsuttu leväperäisyyteen ja sellaiseen kristillisyyteen, mikä niin kuin on hajutonta ja mautonta ja väritöntä, vaan nimenomaan siihen, missä on myös paasto mukana. Ja sitten hän sanookin, että vaikka hurskaat saivatkin kestää paljon suruja ja loukkauksia, eivät he silti loukkaantuneet, eivätkä turmeltuneet. Ja tässä, että he ovat saaneet tällaisen ikään kuin sielun suojan päälleen, niin se johtuu siitä juuri, että he ovat muun muassa paastoneet ja valvonneet ja rukoilleet. Ja sanalla sanoen vähän niin kuin pikkusen tuollaisella hengellisellä jargonilla sanottuna, niin he ovat niin kuin hengellisesti kohonneet kaiken tällaisen niin kuin yläpuolelle. He ymmärtävät, että tämä kuuluu niin kuin tähän elämään, että kaikki eivät heidän vakaumustaan ymmärrä ja heitä saatetaan yrittää lyödä niin kuin vyön alle, mutta he ovat siinä, niin kuin, kun hengellistä kohoamista tapahtuu, niin ovat pystyneet paaston ja rukouksen kautta kasvamaan tässä asiassa. Pyhä Dimitri myöskin muistuttaa, että hurskaat iloitsivat Herrassa saadessaan kestää vainoja, häväistystä, lyöntejä, kidutusta ja silpomista. Ja hän muistuttaa apostolien tekojen 5. luvusta, jossa sanotaan, että apostolit lähtivät
neuvostosta iloissaan siitä, että olivat katsotut arvolliseksi kärsimään häväistystä Jeesuksen nimen tähden. Tästä on juuri kysymys. Jeesuksen nimen tähden. Et siis kyllähän me omien töppäilyjemme tähden voidaan joutua kaiken näköistä juttua kohtaamaan ja saada ehkä huomautuksia ja pilkkaa ja ivaakin kohdallemme. Se on omista virheistämme johtuvaa, mutta jos Kristuksen tähden joutuu jotenkin häväistyksi tai kestämään jotakin juttua, niin siinä on tämä apostolinen malli olemassa, että he olivat iloissaan siitä. He olivat iloissa. Eihän apostolit pyrkineet tähän tietenkään. Eihän kukaan nyt pyri siihen, että kun joutuisin tässä nyt ahdistetuksi Kristuksen tähden, vaan elämäntilanteet ja yhteiskunnallinen tilanne oli sellainen, että he ajautuivat tähän. Mutta kaikessa tässä siis myös, jos ajatellaan, että me elämme nyt suuren paaston aikaa, niin suuren paaston aikana on hyvä niin kuin muistaa näitä, että esimerkiksi niin kuin tähän momentumiin Kristuksen tähden, niin paasto juuri niin kuin muun muassa valmistaa siihen. Sitten hän edelleen tässä samassa luvussa, kun hän kaikesta tästä hyvin monipuolisesti kertoo, niin hän sitten lopuksi huomauttaa jakeessa 10, että älä antaudu vaaralle alttiiksi, äläkä saata itseäsi kiusaukseen. Siis itse ei pidä itselleen aiheuttaa näitä, ja tässä paasto juuri tulee avuksi, että se myöskin paasto raitistaa. Kun paastoon laitetaan rukous ja jumalanpalveluselämä mukaan, niin se kuljettaa niin kuin raittiille poluille. Ja hän sanoikin, että tulee rukoilla, ei siis ajautua tahallisesti alttiiksi erilaisiin asioihin, vaan hän sanoi, että tulee rukoilla sanoen, Herra, älä saata minua kiusaukseen, vaan päästä minut pahasta. Tämä on se henki ja eetos, millä kristitty niin kuin kulkee eteenpäin. Mutta jos tilanne tulee sellaiseksi, että joudut valitsemaan sen, että seuraatko vakaumustasi, seuraatko Kristusta, vai muokkaatko itseäsi ja myötäiletkö sellaisissa asioissa, mitkä on selvästi kristillistä vakaumusta vastaan, niin menetkö niin kuin maailman matkaan, niin silloin paasto on sellainen hyvä palauttaja, että paasto niin kuin on sellainen ojentava väline, jolla kristitty voi niin kuin sitä suuntaansa tarkistaa uudelleen. Ja Pyhä Dimitri muistuttaakin, että hän varoittaa meitä saattamasta vapaaehtoisesti itseämme kiusauksen alaisiksi. Ja hän, Dimitri, viittaa sitten psalmiin 121, jossa sanotaan, että Herra ei salli sinun jalkasi horjua. Hän, joka Israelia varjelee, ei torku. Että jos me menemme rukoille ja paastoten Jumalan tykö, niin hän vahvistaa meitä, ei salli jalkamme horjua, että me voimme selvästi olla voimien Herran puolella ja Kristuksen puolella. Tällaisin ajatuksin tällä kertaa Pyhän Dimitri Rostovilaisen teoksen muutamien ajatusten virittämänä. Hyvää paaston aikaa ja siunausta ja kaikkea hyvää.